mitä parhain. Ja seuraava laulaja on valmis hurmaamaan niin tähtivalmentajat kuin kotikatsomonkin. Mä etin elämästä tosi paljon niin kuin menoja ja meininkiä ja mistä voi saada vaan mahdollisimman paljon iloa, niin tuottaa mulle onnellisuutta. Mä oon Niklas Tontti, tuun Turusta, 21-vuotias miehen alku. Mä ajan työkseni rekkaa ja mä soitan yökerhossa musiikkia ja laulatan ihmisiä karaokella. Rekan ajaminen on kivaa ja sitä saa tehdä yksin, joten saa laulaa niin paljon kuin haluaa, niin mikäs siinä parasta. Mä oon täällä sen takia, että mun rakas paras ystäväni ilmoitti mut ilman, että mä tiesin tästä. Ja yhtäkkiä vaan tuli kysymys, että lähetätkö pari biisiä mulle, että sitten yhtäkkiä tulikin sähköposti, että mut on valittu koen lauloihin. Niin onhan se semmonen once in a lifetime kokemus, että kyllä mä sit otin vaan riemusta kiinni ja lähdin mukaan. Niklas, sulla on tatuoituna sun käteen ilmeisesti sanat, jotka kuvaa sun elämäasennetta. Kertoisitko tästä vähän enemmän? No, se on niinku, että miksei. Mut kysyttiin, lähdekö mä voisin, niin miksei. Se on vähän niinku mottona kaikkea, mitä mä teet. Äiti on täällä. Onko tää nyt ensimmäinen kerta, kun kuulette tämän? No ei, kyllä tässä on kasvettu hänen kanssaan tähän. Kaikki on vähän niinku, miksei, kaikkea voi tehdä. Kokohan tatuointi tuli siitä, että kaveri kysyi, lähdetkö Turkkiin milloin? 2 päivän päästä, miksei. Mutta tuoko on nyt syy, miksi sä olet myös täällä? Aika lailla. Ootko sä valmis astelemaan lavalle ja kääntämään kaikki tuolit? En, mutta pakko se on. Mun unelmat musiikin liittyen kohdistuu ehkä enemmän siihen, että pääsisi heittää jonkinnäköistä keikkaa, trubaduurikeikkaa tai muuta vastaavaa tanssiorkesterin kanssa tassilavoille. Se olisi ehkä mun unelma musiikin parissa. Kyllä mä oon sitä mieltä, että mä oon aina valmis, että why not? Onko hän kova jännittämään? Näköjään. Tänään. Ei se yleensä Tänään. jännitä. Niin sanotaan, että jokaisella on jonkun, jonka edessä on voimaton. Järki jättää ja sydän sekoaa. Kuuleeko kuutala kutsumaa? Polvet pettää ja kädet hikoaa. En mitään fiksua sanotuksissa. Wow. Sä olet Venus ja mä suu jumaloin. Jos suen saa, minä mollissa soin. Joo. Sinä oot minun kryptoniitti ja sä riisut mut aseista. Riisut mun suuni sanoista. Sinä oot minun kryptoniitti ja mä heikko edessä sun. Tässä mä oon ja antaudun. Sinä oot minun kryptoniitti ja mä heikko edessä sun. Tässä mä oon ja antaudun. Siis olipa todella magea syvä ääni. Sieltä tuli niinku jotenkin todella luontevasti noi äänet. Me katsottiin samaan aikaan toisiimme silleen, että nyt on oikeasti siisti toi alasoundi. Mutta sitten joku semmonen pieni koukku vielä siihen lisäksi. Niin se oli se, mitä mun mielestä niin olisi kaivannut. Tää oli biisivalintana ihan huippu. Tää oli mun mielestä yksi parhaimpia biisivalintoja. Tää oli myöskin tosi hieno veto. Ja upea, tarkka ääni. Vähän semmoista heleyttä, pyöreyttä siihen esiintymiseen, siihen lauluääneen vielä, niin tulee tosi hyvä. Moi! Vitsi hyvin sä vedit. Sä vedit sen kyllä komeasti kotiin. Sä saat olla niin ylpeä itsestäsi.
Niin mä olenkin. Oikein. Ei sulla ole pokkaa tonne mennä. Ei tässä tarkkaan oo. Jos pitäisi jotenkin yrittää kuvailla niille ihmisille, jotka ei ole ollut tuolla, että millaista se on, niin miten sanoisit? No siis mä yllätyin oikeasti siitä, miten yleisö tsemppas. Et ne alkoi kertsis taputtaa ja se oli niinku aivan mahtava fiilis selattiin. Mut sit se vaan itse pelko on se, että niinku pelkäät mokasin, niin sit lähti lauluääni. Ai sut lähti lauluääni. Mä just olin silleen, että vau, mikä lauluääni sulla on. Onko sulla vielä jotain enemmän vai? On. Vau, okei. Jätetään se seuraavaan puhut. Ensi voi uudestaan. Sitten kun tietää, mitä se on. Sovitaan se tällä selväksi sitten. Tehdään näin. All right, kiva kun tulitte. Kiitos. Moikka.